Pitääkö meidän pitääkö soittaa poliisit ja kysytään, että mitkä haittaa-alueet? No sitä mäkin ajattelin, eikö teillä tosiaan ole muuta tekemistä? No ei oo muuta tekemistä. Mä oon saanut ekan laudan, sanoisin 87-88 Helsingissä, mutta ehkä sitten kunnolla, kun ollaan muutettu Seinäjoelle, niin mä sanoisin, että 80-90-luvun taitteessa silloin se on alkanut ja sitten ehkä yläasteelle siirryttäisiin niin kuin vielä jotenkin vakavammin. Ensimmäisen kerran olen skeittilaudan päälle astunut vuonna 1999. No mä olin isän kanssa autopurkaamolla. Ja muistan sitten siellä jonkun autoromun menin siellä tutkimaan niitä kaikkia. Ja sitten mä löysin sieltä skeittilaudan ja pää räjähti ja se oli sellainen todella vanha laho kalalauta, mutta se oli hienoin asia, mitä mä olin eläessäni siihen mennessä nähnyt. Ei meillä nyt silleen varsinaista skeneä ollut, mutta missä me asuttiin, se meidän kotitie, se oli just päällystetty, uusi piki. Ja siinä oli aivan käsittämätön alamäki ja siitä mä sitten pommitin vaan päivät läpeensä. Kaatuilin aika paljon, mutta siitä varmaan johtuu se, että tykkää muutenkin niin vauhdikkaammasta skeittaamisesta. Mä oon 12-13-vuotias ollut, kun rupesin skeittaamaan. Mun lapsuuden paras kaveri Rasmus tuli pikkuveljensä kanssa meidän kerrostalon eteen skeittilautojen kanssa ja ne teki sellaisia noustalleja siinä. Mä katsoin, että se oli maailman hienointa, mitä mä olin ikinä nähnyt ja mä painoin heti sinne alakertaan, juoksin 3 kerrosta ja heti, että antakaa mäkin koitan. Aika taisi olla varmaan joskus 4. luokkaa ehkä. Mä oon varmaan ollut 10-11 vanha ja silloin meillä oli kotona jo joku kalalauta, minkä porukat oli voittanut Kalle Mätitahnan jostain kisasta. Ja se oli tosiaan sellainen Kalle Mätitahna kalalauta. Ja se otti sitten silmää sillä lailla, että kyllähän sitä nyt piti vähän kokeilla. Ja se oli sitten sellaista pientä innostusta vasta siinä kohtaa, mutta sitten rupesi kaveriporukassa olemaan vähän enemmän, että ruvetaan skeittaamaan. Sitten ruvettiin skedeen ja sitten me havaittiin, että meillä ei oikein mestoja, että mihin me oikein skedettäis. Niin sitten me vedettiin pitkää tikkua kaverien kanssa, että me pitäisi ottaa Ilmajoen kunnanjohtajalle, että me tarvitaan asfalttipläntti nyt johonkin ja että me saadaan rakentaa sinne kamat. Ei siinä mitään, niin sitten tehtiin ja lyhyimmän tikun saanut soitti suoraan Ilmajoen kunnanjohtajalle ja oltiin tosiaan siinä kohtaa joku 12V, 11V. Ja nehän lupas sitten sen asfalttipläntin sinne Ahonkylään meille ja sitten vanhempien kanssa raksattiin kamat sinne ja siellähän sitten skeitattiin. Me oltiin nuorena tosi aktiivisia niin, että me vaan mentiin johonkin kaupungin talolle ja pyydettiin, että mistä me voitaisiin niinku saada joku skeittihalli. Ja se on varmaan ollut niidenkin näkökulmasta aika omituista, jos joku 13-vuotiaat jätkät on mennyt sinne. Meillä on ollut kaupungin kautta muutamakin eri. Raviradalla on ollut semmoinen joku pieni bändikämpäksi tarkoitettu skeittihalli. Semmoisella sulkapallohallilla. Siinä saatiin semmoinen joku käytävä. Sitten me ollaan ihan joskus niin kuin menty vaan tuonne teollisuusalueelle ja etitty sieltä jotain tyhjiä halleja ja menty niihin, niissä ei ollut lämpöäkään. Ja sitten ihan kyllä saatu jäljestäpäin jopa lupakin, niin kuin, että sai laittaa valot päälle. Ja kyllä me ollaan saatu siellä liikennepuistossa olla ihan rauhassa. Siihen on varmaan ollut joku puolittainen lupa rakennella sinne jotain ja kaupungilta ollaan saatu myös jotain niin kuin muutaman 1000 markan avustuksia niihin välineisiin, mutta sitten kyllä se suhtautuminen on ollut negatiivisempi ehkä myös omilla vanhemmilla tai ainakin varauksellisempi sillä tavalla, mutta ei sitä siihen aikaan ainakaan hirveästi välitetty. Et suoranaisesti vartijoiden tai poliisien kanssa mun mielestä on juurikaan tullut mitään häätöjä, mutta kyllä sitä
mun mielestä siviileiltä on tullut jotain negatiivista kommenttia, missä nyt ikinä ollaankaan käyty kolistelemassa. Pitääkö ne hajottaa? Ai niin. Nämä lelut. Että nyt tos kato rappuselle hypitä. No eikä näitä harjoittaa. Mun mielestä keräkkää nyt kimpsuja ja kapsut. Menkää tuonne parkkipaikalle. Pitääkö meidän Pitääkö soittaa poliisit ja kysytään, että minkä haitta-alueeseen? No sitä mäkin ajattelin, että eikö teillä tosiaan ole muuta tekemistä kuin ei oo muuta tekemistä. Kyllä se on aina jotakin pikkusen häirittöä, jos se tuolla johonain oot spotilla jonkun räystään alla paukuttamassa. Miksei sitä nyt aina joku pahastu, mutta mitä nyt joskus niin skeittereitä ja skeittaamista on joku ehkä saattanut katsoa vähän enemmänkin kieroa, mutta kyllä nyt kaiketi sellainen stigma on niin ikään kuin poistunut skeittaamisesta. Ei ne ole pelkkiä luhtioita ja rettelöijiä. Kaikki. Joka tapauksessa tosiasia on se, että nämä graniitit on jo kärsinyt sellaiset vahingot, että me halutaan nyt pitää tämä lautaus tästä pois. Mulla ei ole mitään periaatteessa asiaa vastaan ja teidän pitäisi saada kunnon paikat ja rampit, mutta näitä ei ole suunniteltu kestämään tämmöistä. Oletteko se keskustelun kanssa? Ollaan monia vuosia ja asia ei etene mihinkään. Siis se tässä on niinku se huono puoli, että mä en pysty neuvomaan teille parempaa paikkaa. Et sen mä niinku vilpittömästi toivoisin, että pystyisin sanoa, että missä olisi semmoinen paikka. Meitä vaikka miten monta, että käyttöä olisi kyllä koko vuotiselle hallille enemmän kuin tarpeen. Kaupungintalolla tulisi mun juttu sinne niin ja pistetään vaikka uudestaan paperit liikkeelle. Mä katselen vähän konsteja, että millä saataisiin vähän voimaa siihen taakse. Joo. Se olisi kyllä tosi hyvä. En mä pysty takaamaan, että mitään tapahtuu, mutta ehkä sitä ei otettu vakavasti ja kyllä se sitä negatiivinen suhtautuminen varmasti on näkynyt siellä taustalla jotenkin. Ettei meihin nyt missään nimessä samalla tavalla olla suhtauduttu kuin nykyäänkin padeliin tai johonkin. Ja on täällä siis niin kuin SM-kisamenestystä tullut ja jos maailmanmestari on täältä ja Thrasherin Skater of the Year ja itsellä on SM-pronssi ja pikkuveljellä on hopea ja sitten tänne on tullut useita kultamitalleja siltä niin kuin meitä seuraavalta tai ehkä sitä seuraavalta sukupolvelta. Siihen mennessä oli vaan skeittaa, niin kuin koko elämä oli ollut pelkkää skeittausta, että sitten rupesi vaihteeksi muutkin asiat kiinnostamaan vähän sen. Ja nyt on palannut vaan näihin samoihin, kun ei muutakaan osaa. Silloinhan 2013-2014 niin kuin skene oli niin sanotusti kunnossa, eli hallilla oli tosi hyviä skeittaajia, oli niin kuin Suomi Pro-tason äijiä ja oli junnuja, jotka oli kans niin kuin SM-tasoa, tosi kova tahti. Mutta yhtäkkiä sitten siinä niin kuin 14-15 vuonna yhtäkkiä kaikki lähti pois. Jotenkin se skene kuoli ihan täysin. Sitten oli sellainen 10 vuoden tauko siinä itselle, ettei tullut harrastettua ollenkaan skeittausta ja sitten se vähän jäi niinku. Tuli muita asioita elämään sitten, mikä kiinnosti siinä hetkellä enemmän. Ja nyt sitten vanhemmalla iällä aloitettiin vähän niinku uudestaan se skedeys ja tuli justiin tämä LVR:ssä juttu ja ruvettiin sitten puuhaamaan täällä päin ja tuli se vanha kipinä sieltä esiin myös, mikä oli mukulana jo olemassa. Se oli varmaan 2019. Jaakko soitti mulle, että hei, että yhdistystä niin kuin vähän tarvisi uusia tyyppejä, että lähetkö mukaan. Silloin siinä oli puheenjohtajana Toni. Ja sitten lähdin siihen mukaan ja siitä taisi mennä vuosi suunnilleen, kun sitten Toni ilmoitti, että se on lähdössä Tampereelle, että meidän pitäisi ottaa niin kuin vetovastuuta. Ja niinhän siinä sitten kävi. Otettiin yhdistys haltuun ja ruvettiin paukuttaa. meidän piti hirveästi todistella aluksi, niin kuin Jaakon kanssa mentiin nuorisotoimenjohtajalle juttelemaan, niin että me ollaan tällaisia ihan normaaleita perheenisiä, niin kuin, että me vaan tykätään tästä lajista, että ei me aiota niin kuin
täällä mitään huumeita myydä tai jotain. Niin kuin lähtökohdat oli nää. Kyllä mä luulen, että siinä alussa oli kuitenkin vähän sellaista epäröintiä, että mikähän jengi täällä nyt sitten rupesi kikkailemaan niin sanotusti, mutta kyllä mä uskon, että nykyään pidetään oikein hyvänä ja ne haluaa myös edistää meidän touhuja. Ja meillähän on hallituksessa kanssa sitten tuolla niinku kaupungilla töissä olevaa väkeä, että siellä on sellaisia hyviä siltoja myös sitten sinne. Että oltiin eletty ehkä siinä käsityksessä, että se oli kuitenkin yhdistys, oli pyörittänyt stashea silloin, että niinku rahaa oli periaatteessa tullut. Mutta sitten kun otettiin homma haltuun, niin tili näytti aika lailla nollaa. Ja kaupungilta oli vielä jotain, vai oliko vuokranantajalta jotain vaatimuksia. Sitten ruvettiin sitä niinku sumplimaan, että se oli aika vedetty tukkoon ja sotkuun se koko yhdistys. Eli jouduttiin tietyllä tapaa niinku pelastamaan koko se meidän niinku rakas skeittaukseen liittyvä aihe. Ehkä se yhdistys ei ollut siinä vaiheessa mikään rakas, mutta siis skeittaus oli meille rakkautta. Ja me haluttiin laajentaa sitä rakkautta tänne Seinäjoelle. Sitten huomattiin, että mistä koko Seinäjoen skeittaus lähtee, niin se on mätä käytännössä. Ja sitten sen uudistaminen, kaikki raha-asioiden sumplimiset, niin se vei ihan valtavasti energiaa aikaa sen alkuun. Mutta sitten tosiaan Jaakko keksi kysyä Vespaa ja Kiveä ja Jetroa ja kaikkia muita niinku Eetua sun muita porukkaa, jotka oli niinku kolistelijat possee siihen mukaan. Ja siellähän oli sitä aktiivista puolta, jotka sit oli jo innostunut rakentamaan ja tekee tullia ja tällaista. No tää tullihommahan nyt oli sellainen vähän spesiaali keissi, että havaittiin, että täällä ei nyt ole meillä betonipuistoa täällä Seinäjoella ollenkaan, minkään moista. Ja silloinhan meillä ei ollut mitään betonin käsittelytaitoja, ei mitään, vähän kuulopuhehia ja joku on vähän nähnyt joskus jotakin. Mä ajattelin, että kyllä me nyt kamppeet sinne tehdään ja kokeillaan, mitä sitä tulee. Ei sitä muuten tiedä, jos ei kokeile. Ja no, ruvettiin sitten tekemään, niin preppaan niitä pohjia sinne ja suunniteltiin kamoja. Ja sitten kun se valupäivä sinne läheni, niin se oli justiin tämä samainen Robertti, joka teki sitten tämän Jouppiskan parkin, niin oli kuullut siitä kautta rantaa, että täällä jätkät rupeaa valaa kamppeita eikä ole pahemmin taitojakaan eikä mitään. Ja, se tuli sitten yhtäkkiä niin kuin siinä valupäivänä se ilmestyi vaan tonne ja yhden toisen kaverin kanssa, joka osaa vähän tehdä niitä juttuja. Ja hyppäsi sinne ja jeesas meitä ja sanoi, että mitä tehdään ja kuinka tehdään. Ja sitten tehtiin. Ja siinä oli vähän sellaisiakin ongelmia sinänsä, että kun me tehtiin se ilman lupaa ja kaikkea. Ja, siinä valupäivänä vielä, kun ruvettiin valaa, meille tuli betoniauto pihaan. Sinne rupesi tulemaan sellaisia pukumiehiä ja sitten jotain kiinteistöyhtiön porukkaa. Ja sanoi heti meille, että nyt hommat lyökää säppihin, että ei täällä saa tällaisia tehdä. Ja sitten me oltiin, että no me ollaan nyt tässä vaiheessa jo ja kura on täällä pesässä, että nyt se pitää työstää, että katsotaan sitten myöhemmin mitä näille tehdään, mutta nyt me tehdään nää loppuun ja te katsotte vierestä meiningille. Ja puhelimet oli kuumana siellä pukujengillä ja se on vielä valtiosenaatin omistuksessa, niin se oli vähän sellainen huono varpaille astominen, ei me tiedetty sitä mutta tästähän sitten poiki sen verran hyvä asia, että se sai täällä Seinäjoella näkyvyyttä, että täällä tällaista tehdään joutomaille niin sanotusti, että sitä rupesi puolustaa sitten tällaiset skuutti kautta pikkujunttareiden äitit ja isät sitten lehtien palstoilla ja puskaradioissa, että tällaistähän tänne tarvitaan, että mukuloille jotain harrastamismahdollisuuksia ja tällaista. Ja no, eihän se siinä tuli kerinyt ollakaan sitten kuin vähän reilun kuukauden, kun se kerkesi olla, kun kaivuri heitti ne siitä kamppeet vittuun ja tyydyttiin kohtaloomme, mutta se oli se äläkkä saatiin sitä aikaiseksi jo, että meidät huomataan niin sanotusti ja kaupunkikin ehkä huomasi, että tällaista tarvitaan tänne Seinäjoelle. Kansalaiset näytti olevan raivoissaan ja huolissaan ja sen asian puolella, että minkä takia ne puretaan ja että silloin skeittaus ei ainakaan missään nimessä saanut mitään paheksuntaa, vaan myötätuntoa ja
kiinnostusta osakseen ja sitä kautta väitän, että sillä on ollut suuri merkitys siihen, että sitten on kaupungille tullut myös painetta, että tarvitaan noita virallisia paikkoja ja betoniparkki tännekin ja hyvin pian sen jälkeenhän toi Jouppiskan rakennustyöt aloitettiin. No Troublin tällainen keulamies Pietari sitä sitten lähti vetää ja me hypättiin vähän niin kuin sen kelkkaan siinä, että saatiin kanssa niitä oppeja. Ja Pietarin vaikutus on ollut erittäin merkittävä, että se on tosi periksi antamaton ja vaikka Pietarihan ei silleen tuu skeittikulttuurin sisältä, mutta jos se kokee jonkun asian tärkeäksi, niin sitten se puskee sitä niin kauan, että se saa sen maaliin. Mä voisin sanoa, että se Joupiskan parkki olisi edelleen niin kuin kivijalka olisi siellä, jos Pietari ei olisi pistänyt niin kuin myllyä käyntiin, että se siellä tykitti menemään ja aiheutti sen, että saatiin parkki. No, kaikki lähti siitä, että kuulin, että tuohon Tullille oli tullut semmoinen divyparkki ja kävi ilmi, että on tarvetta tämmöiselle harrastukselle ja paikkoja ei löydy. Siitä kautta sitten rupesin vähän kiinnostumaan tästä skeittikulttuurista ja siitä ei mennytkään kuin viikko tai 2 eteenpäin, niin oli lehdessä sitten Senaatti-kiinteistöt oli laittanut sinne ilmoituksen, että se puretaan se parkki, jos kukaan ei ota sitä sitten vastuuta. Sitten rupesin miettimään siinä, että mitä jos rakentaisi tänne jotain isompaa ja parempaa vielä. Siitä sitten lähdettiin viemään pikkuhiljaa asiaa eteenpäin, koska sitä oli 14 vuotta ilmeisesti tänne yritetty. Ja itsehän ei skeittaa, mutta kiinnostui siitä sen takia, koska kukaan ei ollut saanut sitä tänne järjestettyä. Ja mä halusin, että me ollaan ne, jotka sen tänne pystyy mahdollistamaan. Et toki siinä sellaista sumplimista oli paljon ja sitten Robertti saatiin tekemään sitä parkkia ja sitten yhdistyksen porukkaa oli siellä tekemässä sitä, että olihan se valtava puristus niin kuin jokaiselta, mutta lopputulos oli se, että saatiin parkki, syntyi uusi harrastuspaikka ja käytännössä kuitenkin Seinäjoen ensimmäinen kunnon skeittiparkki. Siis Pohjan hallista kun kuulin ekaa kertaa, koska eihän me oltu, siis yhtäkkiä vaan jostain tuli ilmi, että täällä on halli. Jotkut lapualaiset on rakentanut skedehallin yksityisen Pohjaan. Mä otin sen, mitä ihmettä. Mä olin, että onko tää joku vitsi? Yhtäkkiä niin tajuttiin, että täällä on niin kokonainen porukka skeittaajia ja BMX-jätkiä. Ihan niin sairaan hyvä meininki. Ja me ei oltu mitenkään tietoisia siitä. Ja se oli niinku upeeta, että sitten niinku lyötiin koko porukka hynttyyt yhteen. Ja käytännössä siinä kuitenkin niinku Pohjan se original-porukka oli meitä aktiiveja, varmaan joku 10 vuotta nuorempia. Eli siinä taas saatiin yksi ikägäppi vedettyä kiinni toisiinsa käytännössä. Ja sehän oli niinku ihan upeeta, että tuli sitä yhteyttä. Ei mitään, katsottiin netistä, olisiko vuokrattavaa tilaa niin tällä Seinäjoella ja oli sellainen kivan näköiset tilukset ja mietittiin, että no, miten olisi sellainen idea, että jos käytäisiin katsoa yhtä vuokrattavaa tilaa ja rakennettaisiin sinne miniramppi. Todettiin, että tämähän on aivan toimiva paikka ja sitten me saatiin mini sisälle. Toki se oli mitä oli, mutta se oli itse tehty. Ja siitä se sitten aika pitkälti lähti, ruvettiin värkkäämään vähän kaikenlaista omin pikkukätösin. Laatu oli mitä oli, mutta niin kuin sanoin, se oli itse tehty. Kyllä tästä oli jotain huhua ja kuultu, että jollain nuoremmilla tyypeillä on tämmöinen halli. Sitten mä tapasin ton herrasmiehen erinäisistä yhteyksistä töiden kautta ja sitten tultiin käymään täällä ja sitten kysyttiin, että pääsisikö tänne kanssa ja tarjottiin apua, että me voidaan sitä auttaa rakentelemaan ja hieman modifioimaan tätä paikkaa ja loppu on sitten enemmän tai vähemmän historiaa. Mutta tämähän on yksi mahtavimmista jutusta, mitä täällä meillä on, että on kerhotilat ja skeittihalli, mikä on oma, niin voiko paljon muuta vaatia? Onhan tää niinku aivan korvaamaton mesta, koska vaan voi tulla skeittaamaan ja ei ole välttämättä pakko edes skeitata, mutta täällä on kuitenkin tämmöinen mesta, mihin voi olla ja hengata. Jos
osataan kysyä nätisti, niin kuka tahansa saa tulla skeittaamaan tänne. Siinä mielessä tämä on yksi harrastuspaikka lisää, mutta tämä on kuitenkin myös meidän tukikohta. Tarkoituksena on aina silloin tällöin kekkeriä pitää ja olisi hauska saada jotain bändejä ja sun muuta. Että totta kai tällainen punkki ja räppi toimii aina harrastajakunnalle ja niitä me ollaan sitten yritetty vähän järjestellä. Toimii hyvin siihenkin tämä halli. No LVR:ssä vaikutus, no se nyt näkyy aika hyvin täällä seinillä ja vähän aika puolella, että täällä on osaavia äijiä kuule näyttämässä miten homma toimii ja se on siistiä, kun pääsee itsekin tekemään. Tää on niinku semmoista skeittausta, mikä mulle on tuttua mun nuoruudesta. Ja sit kun tää on yksityinen halli, niin en mä tiedä millä tavalla tää jollekin nuorille, ketkä ei täällä käy tai ole päässyt käymään, millä tavalla tää niille näyttäytyy jonain huhuina ja legendoina ehkä, mutta tälle yhteisölle, kuka täällä on mukana, niin tää on juuri tätä yhdessä tekemistä ja tämmönen tiivis yhteisö. Siis varmaan se, missä se LVR:n kädenjälki näkyy parhaiten on siinä, että noita spotteja on tehty. Eli nyt tietenkin toi Rytmis DIY on varmaan semmonen niin kuin suurin merkki siitä. Et käytännössä ollaan luotu uusi spotti, uusi skeittipaikka koko niin kuin Seinäjoelle. Jätkät on opiskellut sitä betonityötä, niin kuin kaikkea, mitä se pitää sisällään, niin kuin tosi hyviä muotoja oppinut tekemään. Et sehän on se varmaan se konkreettisin, että on niitä uusia paikkoja. Ja sitten tehdään avustusrahoilla ja kaupungilta saadulla rahalla niitä spotteja ja muuten niin kuin ei oteta mitään palkkaa itse, niin saadaan luotua edullisia harrastuspaikkoja, jotka maksaisi muuten mansikoita. Niin se on varmaan niin kuin semmoinen konkreettisin, mikä näkyy. LVR:ssä on kyllä todellakin auttanut ja tehnyt todella paljon Seinäjoen skedekulttuurille. Siellä on äijä, jotka osaa ja jotka jaksaa. Rytmis on erittäin hyvä esimerkki siinä, että mitä niinku luja tahto luoda sellaista skeitettavaa, niin kuinka pitkälle niin sillä pääsee. Kyllä se hattua nostaa kyllä niille jätkille. No aluksi tehtiin tänä vuonna miniramppiin jatkoa, kun päätettiin, että se on vähän liian lyhkäinen tänne Pohjanmaalle, kun pitää olla isoa ja leviää ja pitkää. Niin tehtiin siihen vähän jatkoa ja tuossa loppukesästä oli sitten noita valuhommia vähän. Ja siinä on eri ihmisten visioita toteutettu ja kehitetty ja suunniteltu. Ja sitten lyötiin päivälukkoon, koska valetaan. Ja porukka kasaa ja betonia pesää. Meille tuli sellainen mahdollisuus, kun tämmöinen Jouppiskan parkkia rakennettiin 3 vuotta sitten. Niin sieltä saatiin tällaisena Monumental Changes-yrityksen pääjehulta Robertilta saatiin oppeja betonin käsittelyyn ja kuinka siitä tehdään kamppeita ja näin. Ja ruvettiin sitten heti tekemään, ettei unohdu käden taidot. Ollaan luotu mahdollisuuksia siihen, että pääsee harrastamaan ja ollaan ehkä kaupungin ja muihin päättävien tahojen suuntaan koitettu herättää sitä, että niitä harrastajia on ja sille on kysyntää. Tavallaan mä toivoisin nykynuoriltakin, että niillä olisi enemmän myös. Ja ehkä niillä onkin, ehkä mä en tiedä. Mutta kaiken ei mun mielestä tarvitse tulla niin kuin annettuna kaikkia harrastuspaikkoja. Nyt se on toisaalta ihan mielekästä ja kehittävää, että sä joudut niin kuin itse etiskellä ja taistella noiden harrastuspaikkojen ja mielenkiintos kanssa. Niin se on mun mielestä ihan vähintäänkin mielenkiintoinen tapa varttua ja elää. Et se voi toisaalta vähän tappaakin luovuutta, jos kaikki annetaan valmiina ja sit sä et jotenkin ole itse myöskään vastuussa niistä sun omista paikoista ja tämmöisistä. Niin. Rytmiksen DIY ei ole ehkä saanut vielä semmoista huomioon tarpeeksi, mitä se ehkä ansaitsee. Et se on tosiaan niin kuin kuitenkin täysin kökkätoiminnalla tehty. Ja se on sellainen kulttuurialue, ehkä pienessä piirissä vielä, mutta toki kyllähän Seinäjoki teki kaupunkina, sieltäkin otti niitä kuvia ja laittoi niin kuin Visit Seinäjoki -hommaa.
Ja sen oli itse asiassa pongannut joku tuolla Helsingin suunnallakin ja ajatellut, että hei, vähän siistiä, että Seinäjoki markkinoi itseään niin kuin skeittäjäystävällisenä kaupunkina. Niin selkeästi, kyllähän siitä voi sanoa, että asenne on muuttunut ihan täysin ja siitä mä oon onnellinen ja iloinen, enkä jaksa enää niitä vanhoja muistellakaan. Et se on ollut vaan sitä ennakkoluuloa ja mä oon onnellinen, että meidän yhdistystoiminta, nykyinen toiminta, on pystynyt sitten niin kuin todistamaan kansalle, että tää on itse asiassa tosi hyvä meininki ja ajetaan hyviä asioita. Mennään vetää skeittikoulua kurikkalaisille junnuille ja ammattilaiskeittajien nimikkeellä. Mut mehän ollaan ammattilaiskeittajia, koska me saadaan tästä rahaa. Joo, ei, tää on tällaista yhdistystoimintaa. Vitsi, ei enää kytkiä. Tällaista yhdistystoimintaa, kerätään rahaa yhdistykselle tekemällä tällaista skeittikoulumeininkiä. Kurikka on ollut meidän vakiasiakas jo toista vuotta, ettei ihan olla kämmitty. Tässä on jatkuvuutta. Ja tarkoitus kannustaa nuoria ja lapsia harrastamaan edes jotakin. Juuri näin. Ja näytetään, että Kurikassa voi myös skeitata, ei tarvitse kaikkien skuuta. Miten käytännössä halutaan sitten innostaa nuorisoa ja lapsia ja miksei aikuisiakin skeittaamaan, niin sitten ollaan aina pidetty myös noita skeittikouluja. Mukavaa on ollut huomata, että esimerkiksi tänä vuonna niin tuli semmosia muksuja, jotka oli viime vuonnakin ollut ja halusi tulla lisää oppimaan. Eli ne piti meitä niin kuin turvallisina aikuisina, jotka tsemppaa ja jeesaa oppimaan sitä skeittausta. Ja se on ollut hauska huomata, että siellä tyypit jo vähän muistaa ja tulee sanomaan, että hei, nyt mä osaan näin hyvin skeittaa ja tälleen. Niin se on aika hienoa. Tossa. Aloitellaan hommia. Otetaan heti kate tiivien välillä luonnollisesti, niin kerätkää omiin kuppikussiin. No King of SJK lähti se oli yhden Janin idea. Silloin kun hän asui Seinäjoella, niin hän halusi tehdä tällaista jonkinnäköistä kisaa tänne Seinäjoelle, että saadaan porukkaa läjää ja saadaan vaan jotenkin happeningia tähän skeittauksen ympärille. Ja nykyään se on sitten ihan vitun kova juttu jo. No, King of SJK on suora kopio King of the Road-konseptista, eli se on viikon mittainen tapahtuma, jossa jokainen tiimi saa tehtävälistan. Siellä on eri tehtäviä ja paikkoja, missä käydä skeittaamassa, ja ne joutuu sitten suorittamaan niitä valinnaisesti, että mistä tykkää, ja kaikki tekee sen viikon aikana, kuvaa videon ja laittaa sinne tehtävät ja spotit, missä on käynyt skeittaamassa. Liittyy skeittaamiseen ja ei välttämättä liity skeittaamiseen, mutta enimmäkseen nyt kuitenkin, ja siinä sitten tykitetään menemään. Videokamera laulaa koko ajan herkeämättä. Ja sitten viikon päätteeksi niin katsotaan ne kaikki tiimien kanssa yhdessä ja halukkaiden kanssa. King of SJK, sehän on kesän kohokohta. Se on viimeiset 3 kesää ollut se kesän kohokohta. Ja kyllä se on aina mukava semmonen loppukesän juhla. Katsotaan vaan suoraan Westrikin voittaja Santtu Päkkilipari oli aivan saatanan kovia. Tuli taas vielä
Poika osaa tehdä hyviä trikkejä, ei sille maha mitään. No mieleenpainuvin tehtävä King of SJK:ssa, no varmaan tää. Hommataan tiimin nimi tatuoiduksi. Ja siellä se näkyy melkein. Se jäi mieleen yksi tehtävä, kun piti olla tulta, vettä ja ilmaa siinä jossain ranissa tai jutussa. Ja löytin täältä valot kiinni ja spraykannulla vedettiin liekiheitintä ja kahvikupista nakeltiin vettä ja sun muuta kikkaa. Siitä jäi hyvät muistikuvat ja se oli hauskaa kyllä. Ekana vuonna me mun kaverin Joonaksen kanssa osallistuttiin siihen ja voitettiin. Muisto meidän tiivistä. Yksi tehtävä oli skeitata kiveä ja sitten me yhdistettiin siihen niinku tosi kova hillpomppi. Mä ajattelin, että no joo ei mitään, että tuosta me mee. Siinä oli sellainen 35 senttiä leviä railo niinku kahden mättään välissä, mistä mun olisi pitänyt mennä. Vähän tuli sieltä niin kauhia vauhtia. Sehän nyt sitten jotenkin vietti sit se kallio tai jotain ja siihen mättääseen ja pysähtyi lauta siihen niinku seinään ja lensin siitä niinku suht monta metriä ja suoraan kyljelläni ja nilikka murtui siinä tai jalkapöytä, en tiedä miten. Se oli vielä keskiviikko ehkä, siinä oli paljon skeittaamista edes jollakin murtuneella nilikalla. Se oli vähän puoli ikävää, mutta hammasta purre vaan. Mikäs siinä? Kärsitään sitten vähän myöhemmin. Paras on se, että kun ollaan keräännytty silloin viikon lopuksi, tietää, että kaikki on ollut sen viikon suorittamassa ja tekemässä, niin se, että pääsee näkemään, kun kaikki kokoontuu yhteen, se fiilis mikä on, kun lähtee videot pyörimään ja sitä ennen ollut vähän pientä skeittiskavaa, niin se on kyllä ehkä mieleenpainuvin, että semmoinen hyvä tunnelma, mikä siellä on siellä lopputapahtumassa, niin sitä ei voi pakottaa. Mä lupasin tulla vaan tähän ihan vaan spontaanisti sanomaan jotain skeittaamisesta, mutta skeideminen on kyllä ihan vitun hienoa ja se on niin todella mahtavaa nähdä, kun itsekin on ensimmäisen kerran astunut laudan päälle 24 vuotta sitten. En olisi uskonut, että vielä tänä päivänäkin tulee ne samat kiksit siitä, että lähtee skeittaamaan, kuin vaikka vittu 10 vanhana. Se on mieletöntä. Se on mieletöntä. Toivottavasti kaikilla muilla on sama fiilis skeittaamisesta. Se ei ole mikä tahansa. Se ei ole niinku vittu pituushyppy skeittaaminen. Se on vähän eri juttu. Se on vähän eri juttu. Mun mielestä se suunta on tosiaan oikea ja mennään vaan sitä kohti, että asiat olisi kaikille niinku helpommin lähestyttävissä ja olisi niitä harrastepaikkoja ja yritetään niitä kehittää mahdollisuuksien rajoissa vielä. Koska tää on sellaista kökkäpuuhaa, niin aina pitää natsata kaikki aikataulut sun muut sitten muidenkin ihmisten kanssa, että saadaan toteutettua. Mun mielestä on ollut oikein positiivista kehitystä. Tässä on tullut mun mielestä paljon nuorta sakkia lisää. Ja kyllä mä uskon, että ne tunnistaa mikä LV edes on täällä päin. Että kyllä sitä yritetään saada sellainen NS-juttu tänne kylään, että sitä kautta justiin saada sitä harrastajaväkeä. Ja se on se meidän yksi tehtävä myös. Saada niinku matalan kynnyksen paikkoja, minkä tulla ja hyvää porukkaa, on helppo tulla. Ja saa olla oma itteensä ja pitää olla ja persoonallisuus on hyvä. LVRS:n skeittiyhteisö on niinku parasta mitä mä tällä hetkellä tiedän ja porukka on helvetin hyvä ja meillä synkkaa asiat ja saadaan toimittua ja tehtyä näitä asioita tuolla porukalla tosi hyvin. Ja silloin kun tänne itse muutti, niin skeittereitä ei oikein näkynyt missään. Nyt katsoo taas, että menee tuolta keskustasta läpi, niin ei vaan parkilla vaikka näy skeittereitä, mutta sitten myös niin kuin menee tuolla ympäriinsä kyliä ja muuta. Ja niitä harrastajia on huomattava määrä enemmän ja vielä se positiivisena, että ne on paljon nuorempiakin nyt. Et ei ole vaan sellaisia vanhemman liiton skeittereitä, vaan näkee joka päivä, että siellä on joku vaikka ottanut just samana päivänä sen skeittilaudan käteen. Sitä kautta, kun me ollaan myös herätetty kaupunkia siinä, että täällä on tarvetta
ollaan tehty niitä skeittipaikkoja, joka on harrastanut, lisännyt harrastusta, niin kyllähän se sitä kasvattaa ja meidän toiminta kehittyy aika omalla painollaan. Tietenkin tehdään sitä, mitä me osataan ja mitä me halutaan tehdä, että ei lähdetä mitenkään pakottaakaan sellaista muutosta, mutta se ehkä eniten, että halutaan vaan kehittää ehkä hyvää tunnelmaa ja sitä, että skeittausta ei unoheta Seinäjoella, että se on tärkeä asia monelle nuorelle sekä vanhemmalle henkilölle. Nyt on tosi paljon parempi tilanne, että kaikin puolin, että otetaan huomioon esimerkiksi lehdessä, että kysellään haastatteluja ja ollaan tosi jotenkin tiedostavia ja skeittaus on jotenkin hyväksyttyä ja salonkikelpoista tietyllä tapaa ja nähdään, että se skeittaus tuo niin valtavasti kulttuuriin. Nyt moni on fiilannut just sitä, että esimerkiksi nyt Lakeuden puiston se uusi parkki, että se on koko ajan täynnä jengiä. Niin sehän tuo siihen keskustaan elämää ja sitähän sille just haettiin. Niin jengi näkee, että tämä on hyvä juttu. Ihmisiä ei kiinnosta välttämättä käyttää päihteitä jatkuvasti, koska ne innostuu taas skeittaamisesta. Tai ylipäätään se on vastaus yksinäisyyteen, että pääsee johonkin porukkaan, koska pitää muistaa aina, että tänne Seinäjoelle muuttaa ihmisiä myös muualta. Ehkä se itse näkee sit, että on tosi tärkeää, että sä oot ystävällinen ja huomioit toista ihmistä, joka tulee toisaalta. Koska se voi olla oikeasti, että se on jo kova paikka tulla sinne, missä on paljon jengiä skeittaamassa. Sä et tunne ketään sieltä, se on jo aika rohkea steppi ihmiseltä. Niin jos se otetaan hyvin vastaan, niin sehän on mahtava juttu ja hän pääsee porukoihin ja kokee yhteenkuuluvuutta ja kiinnittyy ehkä tänne Seinäjoelle myös, että kyllähän me tänne halutaan hyviä tyyppejä, jotka pysyy. Mulle se on hyvin samanlaista toimintaa kuin silloin 90-luvulla se skeittaus, mutta nyt sitten vähän isommassa mittakaavassa. Että tärkeintä siinä edelleen itselle on kavereiden kanssa yhdessä tekeminen ja skeittaaminen, mutta sitten totta kai tällä meidän toiminnalla me nykyään aikaan saadaan myös skeittikulttuurin edistämistä Seinäjoella. Et ennen kuin me aktivoiduttiin, niin täällähän ei ollut oikeastaan tuon sauman lisäksi mitään skeittipaikkoja. Ja nyt on 3 betoniparkkia ja miniramppia, tämä yksityinen halli. Tämä on nyt tavallaan lähtenyt aluksi vaan ihan meidän itsekkäistä näkökulmista tämä yhdistystoiminta ja siitä, että me halutaan meille itselle skeittipaikkoja ja laittaa niitä kuntoon. Kyllä mä ainakin toivoisin, että nyt vielä kun on paljon uusia harrastajia, että ne otettaisiin mukaan tähän yhteisöön ja me oltaisiin yhteisö noiden tosi nuorten ja vanhojen kanssa silti yhdessä ja voidaan kuvailla ja opettaa toinen toisiamme. Semmoiseen mä ainakin itse olen kasvanut ja haluaisin, että se ei katkeisi se traditio. Ehkä se on tässä välillä jo katkennut, mutta vielä voi tehdä korjausliikkeen. Itseilmaisu, enemmän taidetta kuin urheilua, ainakin jos multa kysytään.
Tekisin ennemmin vaikka 2 minirampia tuohon pihalle, kun on tässä kameran edessä tällä hetkellä. Että tää meinaa olla hieman vaikea.